Nigeriassa alkoi vuonna 2009 jihadistinen väkivallan aalto, joka riehuu maassa edelleen. Tuolloin islamistinen terroristijärjestö Boko Haram käynnisti aseellisen kapinan tarkoituksenaan tehdä Nigeriasta islamilainen kalifaatti ja asettaa se šarialain alaisuuteen. Väkivalta on saanut viime kuukausien aikana näkyvyyttä lännessä, kun Yhdysvaltain presidentti Donald Trump vaati Nigerian hallintoa lopettamaan kristittyjen vainot. Yhdysvallat myös iski maahan joulukuussa 2025. Kristittyjen vainoja kartoittavan Open Doors-järjestön mukaan Nigeriassa tapettiin vuoden aikana 3490 kristittyä uskonsa vuoksi. Vertailun vuoksi koko maailmassa kuoli vuoden aikana 4849 kristittyä uskonsa tähden. Siis Nigeriassa tapahtuu suhteessa muuhun maailmaan meidän tietoon tulevan aineiston pohjalta suhteeton määrä kristittyjen murhia, joilla on suora syy-yhteys näiden henkilöiden uskonnolliseen vakaumukseen. Keskustelua siitä, tapetaanko Nigeriassa kristittyjä todella heidän uskonsa vuoksi, käydään kuitenkin edelleen kiivaasti. Esimerkiksi Risto Marjamaa Helsingin yliopistosta kommentoi hiljattain, että uskonto ei ole varsinainen syy väkivaltaisuuksiin, vaan ne johtuvat sosiaalisista ja taloudellisista tekijöistä. Paikalliset kristityt kuitenkin viestivät, että väkivalta on uskonnollisesti motivoitunutta. Nigerian tilanne heijastaa myös laajempaa trendiä Saharan eteläpuolisessa Afrikassa, jossa uskonnollinen väkivalta ja kristittyjen painostus on lisääntynyt 2010-luvulta lähtien. Seuraa kristillisen maailman asioita reaaliajassa osoitteessa uusitie.com.